Fan amnesia. Oi vittu. Ei. Mitä kävi? Every stone that I'm stepping on, a single swing eviscerates entire unit echelons. Cleave to the left, quarter moon to the right, leaving the dead for the few left to fight. Exhumed to their burials, pliers and crypts, assuming they don't burn in the fire repeats. Strike down on the shoulder, slice, pivot and slash. Kartograferi, niin sille voi jutella. Se vaan kertoo, että kannattaa nyt antaa johtajalle aikaa olla vähän aikaa itsesäälissä. Säälittävä johtaja. No, se oli hyvä, se oli hyvä suunnitelma, mikä näillä oli. Se vaan ei toiminut. Niin. Mistäpä ne olisi voinut tietää? Ahaa, Dani Juro pitää pelastaa. No niin, nyt saadaan meidän väriä. Ja... värit takaisin. Nyt tästä tuli henkilökohtaista. Laittaa mun customointia. Joo. Mulla ei taida olla sitä, millä merkkaa kohteita. Okay. Jostain syystä. Tää on vähän tämmönen erikoinen niinku joo paikka, että tähänkään ei voi mennä niinku nojaan. Tännekään ei voi. No. Olen näkymätön, kukaan ei voi nähdä minua. Speide. Päätit mennä sitä vähän overtisti. Tuo vasemmalla ylhäällä tulipallomies. Oikealla näyttää olevan aika tyhjää. Oikeallakin on tulipallomies. Henksi voi yrittää sieltä oikealta. Joo, Henksi jos yrittää oikealta, niin... Juu. Rami, sen on sun vieressä yksi. Mä saan sen kyllä kanssa hoidettua. Oletko sä? Mä mietin, että tää vois alkaa purkamaan sieltä oikealta tätä tasoa. Okei. Okay. Sopiihan se. Henksi tulee vaan jo. Jaa, tää ei aina mun... Niin. Vähän luulet mut nähdään, jos mä liikun tästä. Niin, ja tuolla on tulimieskin tuolla. Paitsi itse asiassa. Ilmanen näkymättömyys. No tulimiehän saa nopeasti. Joo. Mä pääsin kans. Katoppas. Suoraan meidän alapuolella on. Onks toi se dungeon? Missä? Suoraan alapuolella. Oh, siinähän se on.
Ai niin jo, tätä, tämän kanssa ei voi mitenkään tehdä tätä Shadow Leapia. Mä oon tullut Rami auttaa. Tässä on, tää on ihan aika hyvin kasassa nyt tämä homma taputeltu täällä. Just oli sanomassa. No, sä olit. Tää olit. Kannattaisi ikinä sanoa, että menee hyvin, kun sitten alkaa mennä kuitenkin huonosti. Välittömästi. Varo. Älä varo. Nätisti. Tosi nätisti henksi hoitaa. Ei, tätä ei saa, tuota, siellä on tulimies siellä ylhäällä, se pitäis saada ensin pois. Mä käyn hoitamassa. Nikola tai Tammi olla. Onko vielä jossa? Eikö sillä on kaveri kannossa? Juu. Vää touhua. Hapra! Tulee! Piti itse heittää se veitsi sitä päin, mutta se meni. Se ei antanut mun tehdä assassinationia siihen. Oletteko nähneet Akira Kurosawan 7 samuraita? Kyllä. En ole nähnyt. Et ole nähnyt. Oi. Collectibles Found 2004. Jostain puuttuu, pitää löytää. On kyllä hyvä leffa. Jojenpoki oli ihan hyvä. Joo. Tää on toi kourallinen dollari. Tää on vähän niinku periaatteessa länkkäriversio Jojenposta. Käytännössä joo. Nyt pääsen muokkaamaan. Yes. Pääsen juttelemaan. Muokkaa. Nonana. Voi. O
Denie. Sana. Famir Vitonen missioni saati. Täällä on aika paljon ihmisiä, joilla pitää Taragameja, millä pitää jutella. Noni, värimies on takaisin täällä. Yes. Mä otan ton Warp Strike, ihan mielenkiintoista. Onks kummalla kattee sitä? Mikä? Toi Warp Strike. Royal weapon against your target teleporting to its position and performing an assassination. Välillä vääntää peistä. Pystikö muuten, että meillä on koti täällä? Meillä on vaan käyty sieltä yli kertaa. Joo. Se ei pysty tekemään mitään. Niin. Se vaan niin. Koristeena. Avoid being discovered and don't kill anyone. Tosi helppoa. Entry has taken over. Sure you can control it by reaching the top of the castle without killing anyone. Joo. Vaikeeta. Hatred has, eli me ollaan vihan valtaan. Ylläri pylläri. No, on se vähän siltä vaikuttanut viime aikoina. Jaa. Saa nähdä. Onnistutaanko? Mä muistan tuossa Dishonoredissa, jossakin Dishonoredissa, että mä tapoin siinä niin paljon porukkaa, että sitten viimeinen tehtävä meni silleen, että se vei mut jollain, joku tyyppi mut jollain veneellä jonkin saareen, ja sitten sitten se sanoi, että se ei enää tykkää musta, minkälaiseksi mä oon muuttunut, ja sitten se vei mut sinne, mutta sitten se ampui jollain pistoolilla ilman, että ne vastustajat tiesi, että mä oon tulossa, ja sitten tuli mun kippu. Joo, mä muistan. Joo. Dishonoredissa mä pelasin ihan kiltisti, tai siis mä nokkasin vaan porukkaa. Joo. Joo. Vähän sama tyyli kaikissa näissä stelttipeleissä. Mä vaan tykkään niinku antaa näille tuutulauluja. Toisin sen 2 kertaa läpi, toisella kerralla, joku ekalla kerralla olen sellainen niinku hyviksenä ja chillisti, ja sit tokalla kerralla mä tapoin kaikki. Pelasitko kakkosta? Joo, mä oon pelannut ne kaikki läpi. Mitä tykkäsit kakkosesta? No joo, ei se nyt ehkä niin hyvä kuin ykkönen ollut, mutta ihan sellainen gameplayhän oli niinku about samaa kyllä. Että. Ja se, että pystyy pelaamaan Emilillä, jolla oli taas niinku näitä stelttikykyjä. Kun taas Korvolla oli siinä nää niinku tapan kaikki kyvyt. Niin, no mä pelasin Korvolla, että mä en sitä. Joo, mä pelasin Emilillä, koska kyllähän se rauhoittuu kummasti, kun muutaman kerran lyö kaaliin. Mulla on tylsää. Varo. Ei. Sori, mun moka. Tapoit sä vai? Oliks se vain, että diikotte? Jäin kiinni. Joo. Ehkä mennään siltä hissin kautta. Mennään hissin kautta jo. Ei siis, kun mä luulin, että se kaveri on tossa pilven alueella. Ei ollut sitten. Joku ei tonne. Tonne noin. Nyt saat olla Dark Flame. Nice. Voidaan pata tän tästä. Jos henkisi lähtee oikealta menemään. Joo. Joo. Se iso tyyppi on siinä
Mä oon tän tästä tän. Vaikka kyllä helposti. Noin, hyvä. Yes. Nyt meillä on jonkinlaiset mahkut. Sieltä tulee yksi tyyppi. Tää kattelee siltaa. Näkymättömänä voisi tietysti kokeilla. Nyt tuonne tulee just. Paroni klappikulma. Ai. Eikä se näky. Näki. Näki sieltä takaa. Tää onkin vähän haastavaa. Täytyis ottaa vähän, niinku ei tarvi saa tappaa ketään, niin eikä saa tulla nähdyksi myöskään. Mites mä huudan sen tänne? Joo, huuda vaan. Okei, varataan sitten toiks. Kiitos. Sä oot hentisen, okay, toi... Joo. Ah, no. Ja näinkin, pro. Tulee tänne. Siinä on yks tota... Okei, tuo vasemmalla on sitten yks kanssa, käänty pois. Se menee itseasiassa tästä tähän. Talon takana yks. Muistakaa, että niin siellä on niitä... Tuo tulimies on, joo. Tulimies, joo, kattelee. Mäki, ruumi. Okei. Ja siis tajuttoman henkilön. Mut se todennäköisesti ajatteli, että se on ruumis. Todennäköisesti joo. Huomas, sain amnesia neolan. Neolan. Pelastus. Okei. Mä nappaan tulimien täältä. No, tästä on parasta löytyä se mielenrauha nyt sitten. Missä meidän piti mennä? Onko se tän... Olisiko se... Joo, tänhän suuntaan varmaan. Joo, se on niinku merkkaanta, mutta se ei niinku jotenkin tuu sitä merkkiä tuohon yläpuolelle. Vaan mulla ei näy semmoista. Saa kans tota darkkeellinen. Ja darkkia tällä hetkellä käytössä. Mä valoittan. Joo, kiitos. Se oli aika tehokas darkki, sulla on päivitetty luultavasti. Joo. Tää oli ihan kätevä itseasiassa. Pistetään lierihattu nukkumaan. Hyvä homma. Pistetään toinen lierihattu nukkumaan. Chesti, mä käyn hakeen sen. Raha on tärkeintä. Amazing chest. Tää tulee tulimies. Fine amnesia. Oi vittu. Ei. Mitä kävi? Pitääkö me mennä kaikkiin hakemaan amnesia, niin olet sieltä. Become shadow. Lopussa voi...
niitleitä vaan kylvää sitten noihin pahimpiin. Onks täällä sää muuttunut vai kuvitteleks mä? Kuvittelet. Kautta kielties. Mistä sitä? Eikä, se syö. Ei. Mitä? En huomannut. Ei huomattu. Okei, niin miksi sä menit punaiselle pyörille? Nyt on. Eikö joo, niin players tyyppeisen, eli se ei huomannu. Joo, mutta huono sekä. Tossa niinku kolme tossa heti ylemmällä tasolla. Se on vähän sellai... No ne saa kyllä, kun ottaa, että tulimies menee tänne ikkunaan, niin sen saa tuolta ikkunasta. Vierihattu sen saa sen selästä. Joo, se tulimies on tärkein nyt selkeästi. Voin koettaa päästä sinne ikkunaan. Mä odottelen tuossa. Itse asiassa mä varmaan pääsen täältä sinne. Tossa nyt. No. Tää on vähän sää. Melkein. Noni. Mä otan sen tulimiehen. Tulimiehen sieltä, joo. Joo. Heti kun se käänti tulee tänne. Saan vasemmalla partioivan. Nyt tulee. Joo. Tulimies alhaalla. Vasemmalla partio vaan alhaalla. Okei, mä koitan saada ton... Itse asiassa mä saan sen Shadowpullilla ihan... ...ton clearihattu. Vasemmalla ylhäällä oleva alhaalla. Okei, se alhaalla on vielä tyyppi, me voidaan kyllä... Sitä ei välttämättä ole pakko ottaa, mutta joo, voi ottaa. Yep. Sisäpihalla toinen kerros partioi yksi mies. Pystyn ottamaan. Kaksi miestä, joo. Mä saan tänne, joka tulee tänne. Tää on täällä mun puolella yksi, niin mä saan sen. Napattua. Noni. Se ovimies tulee takaisin nyt. Mä otan sen tolle flameille. Box. Mites se inner peace löydät? En mä tiedä. Eiks me olla sitä oltu hakemassa? Se on täällä se on. Näkyy. Täällä on täällä se. Joo, yhtymiseen. Täällä on tämmönen... Find your inner peace. If you have a calm, calms your mind and soul, you recover control of your body and you remember your goal. Nyt meidän piti tulla kattoo vaan tämmöstä vaan lemmasta. Joo. Joo, kyllä. Ehdottomasti kyllä näin. Escape. Kauhee säät yhden maiseman. Ei kun inner peacein takia. Oi että. Oikealla alhaalla on. Pistetään rahat. Hei, tää on muuten Buddha-patsa sitten, että... Missä? Sinkähän tänne pääsee. Ah, mä oon saanut jos. Vai missä sä näet sen? Tuonne päin. Jos mä alkoitan melkein tästä. Ui vittu! Oi vittu! Oi vittu! Ei vittu! Oi! Ei Nikola, ei! Ei! Sairasta miestä kiusaatte. Ei.
tuolla on joku punapatsas. Nikola taisi ainakin löytää nyt sisäisen rauhansa. Eikä. En mä tappanut ketään eikä mua nähty. Paitsi itteni. Jos ite vahingossa tappaa itsensä, niin mä en tiedä, jos lasketaan tappamiseksi, niin ehkä tää peli tavallaan luulee sen. Niin. Hetkinen, mietisikö se... Ai niin, pitäis mennä uudestaan? Voi vittu. Sitten katsomaan maisemaa. Se oli nopee. Pakollinen maiseman katsella. Pakollinen maiseman katsella. You need to go back. No niin, nyt tulee se taso, Henri, mihin ne on. Kato, ne on hyökännyt sinne. Olisiko nyt se? Okei. Okay. Mennäänpäs katsomaan. Niin ne on hyökännyt sinne kotipaikkaan, just kun me ollaan ollut täältä kattelassa maisemia. Todennäköisesti. Kotikylä on mennä. Nei. Se on hyvin uskottavaa kyllä. Jes! Viimeinkin. Ainakin tunti meni. No tietysti siitä saa. Aha. Tiedättekö pojat, mä oon ihan kuitti. Joo, vois tähän lopetella. Semmoinen sessari. Olokin voi olla lievästi sairaanomainen. Mm. Katsotaan, mitä hän sanoo siellä kotona. Se sanoo, että joo. Tehkää uudestaan, pojat. Paikat tulessa ja... Ei kun sano, että tehkää uudestaan. Väärä maisema. Niin. Niin. Tällä kertaa tappakaa kaikki. Löytäkää sen edes raivon. Ilman, että teidät havaitaan. Tappakaa kaikki. Reach the area. Niin tänne. Mikäs homma? Juoni jatkuu. Luomaan uusi chapteri, olisiko? Haa, kyllä. Uusi testi. Mitähän nää säätää nyt täällä? Mitä on se äiti? Niin on, se on. Tytön äiti. Aika pitkälle mennyt. Se nyt katoaa ilmeisesti jotain. Niin nyt me nähdään itse asiassa, että mitä... Mikä näitten kohtalo siis on? Niin, vata niin kumoteni. Vata no, kumputse vii. Tänivo to hemonoka. Ta, vata no mire tänivo. Sumire. Vata no, rata to komodo. Tarada no surite tenino. Kaka, tosa. Nyt me adaptoitiin pikkutyttö. Miro teni, makasi titanda. Thank you.
casa. Tu mine de... Saiu. Sai no Masuka do Show. Mitä tälle niinku tapahtuu? Siis onko se niinku vaan nyt se jotenkin sen sielu kuihtuu pikkuhiljaa vai? Ja ilmeisesti joo. Se vaan kuihtuu. Ja jotkut tulee hulluiksi. Jump. Assassin's Creed. Aika jännä, että siinä on tommonen kristalli. Kolminaisuus. okei. Okay. Pendant with a rare stone. Joo. Sumire. Sumirelle pitää puhua. Selvä. Jossain tuo ylhäällä. Missä se on? Mikäs pua? Voin olla kärkkä. Joo. Mikäs tonne kuuluu? Mä tästä. Protection Seal 1 ja 2.